No niin, morjesta tulevaisuuden Oona siellä polttareissa. Hei, toivottavasti sulla on ollut rakas aivan huikea viikonloppu tähän asti. Kun tätä videoa kuvataan, niin sä oot tällä hetkellä itse asiassa New Yorkissa. Susta ei ole tähän mennessä vielä kuulunut yhtään mitään, eli mä luulen, että sä nukut vielä, niin kuin yleensäkin. Mutta tosiaan sun kaverit on keksinyt tämmöisen ylimääräisen ohjelmanumeron, jossa mä pääsen vastaamaan 11 kysymykseen susta. Ja eiköhän mennä asiaan. No niin, kysymys numero 1. Mikä on Oonan unelmien matkakohde? Voi olla, että mulla ei ollut ihan korvat höröllä, koska mulla ei ole silleen oikeastaan hajuakaan, mutta jos mun pitäisi joku arvata, niin mä luulisin, että se voisi olla Australia. Mennään sillä. Seuraavana vuorossa kysymys numero 2, eli mikä on Oonan lempi- ja inhokkiruoka? Meillä on ainakin himassa ollut tosi kovassa huudossa toi uunifetapasta ja sitten natsopelti on kanssa kova. Ja itse siihen liittyen niin täytyy mainita ihan erityisesti toi korianderi, että se on niinku semmonen, mitä Oona rakastaa ihan yli kaiken. Se aina leikkaa sen koko puskan siitä siihen lautaselleensa, kun me tehdään jotain natsopeltiä tai muuta, niin se maistuu ainakin. Ja inhokkiruoka, niin Oona on kyllä aika semmonen kaikkiruokainen, mutta jos pitäisi joku valita, niin mä heittäisin, että jos mä toisin jonkun lautasen, mikä on ihan täynnä tai porsaanlihaa vaikka, niin se ei välttämättä menisi sitten alas. Okei, seuraavaksi kysymys numero 4. Kumpi sanoi ensin, minä rakastan sinua? Ja minähän se oli. Seuraava kysymys on, että miltä Oonan nauru kuulostaa? Suluissa yritä imitoida naurua. Hei, kiitos tästä. Tää on niinku ihan tosi helppo tehtävä. No, näin se menee. Seuraavana sitten kysymys numero 5, eli mikä on teidän paras yhteinen seikkailunne? Se on kyllä ihan heittämällä meidän viime kesän matka tonne Kreikkaan. Mentiin ekaksi Ateenaan ja sieltä sitten Ateenasta mentiin lautalla Parokselle, sieltä Milokselle ja sitten Milokselta takaisin Ateenaan ja sieltä lennettiin kotiin. Niin oli ihan huikea reissu, vuokrattiin skoottereita siellä saarella ja ajeltiin ympäriinsä, käytiin katsoa kaikki eri beachejä ja tolleen, niin se oli tosi kiva. Ja ehkä yksi ihan hyvä esimerkki siitä, että Oona on tommonen aika seikkailuhalunen ja tolleen, niin kyllä sitä tulee koettua aika paljon kaikenlaista, kun pääsee Oonan kanssa reissaamaan. Niin oli ihan huikea reissu. No niin, seuraava kysymys, eli mikä on